Joo, se on torstai. Torstai ja kello on siinä 5:11 on kello ja täytyy tästä salille lähteä pikkuhiljaa tuos. Aamupuuron tuossa söin tunti sitten ja nyt minä lähden salille ja jumpalle mennä ja eihän sitä ole kuin 4 kuukautta sitten toukokuussa saattaisi aloittaa luistelukaave. Viime kesänähän minä luistelisin 3000 kilometriä. Saattaa olla, että tänä kesänä mennään jopa eniten, että sehän on se ala, kun viime silloin keväällä niin helvettiä, kun sitä painoa on ollut niin paljon. Ja sehän on perjantai-aamu. Tiedän, tämän näköinen kaveri heilluu. Heilluu, että aamu tuo ilman mulukku pystyssä tietenkin. Tiedänpä sitä kahvitehtaassa, laitetaan kahvit. Kahvitehtaassa pyöräytellään kahvia tuossa. Siitäpä se aamu lähtee liikkeelle. Tuosta laitetaan vähän... vitamiinia. Vitamiinia, tuosta laitellaan kanssa monivitamiinia ja omegata, epaa, repaa ja hepaa. Epaa, repaa ja hepaa. Sinne laitetaan porisemaan vitamiinit ja... Siellähän minä, ihmemies Intiasta. Taskussa purkki piimää. Kullin kärki punaisena kuin Petteri punakunnan nokka. Täällä sitä porskutetaan, perjantaa päivä. Kohta lähdetään jumpalle, ulkona vituinen myräkkä. Persekannikotta välissä käy pyräkkä. Chippadappaduppa. Chippadappadappada. Ja nuo äskeiset nyt ostetta sitten takaperiin. Vähän kysynyt, että mitenkö sitä netistä niitä elokuvia imuroja otetta, niin minäpäs näytän miten niitä imuroja. Mulla on nyt tässä tämmönen ihan tavallinen imuri. En tiedä näkyy, mutta tuo pitää aikaista niinku tuo CD-luukku ja sitten laitetaan tämä imuri tuohon. Sitten tuo imuri laitetaan, imurille kun laitetaan tuohon luukku ja sitten kun se elokuvan nimi näkyy tuossa ruusi, niin sitten vaan ruvetaan imuroimaan. Googlen pitää ensin kirjoittaa, että minkä elokuva haluaa. No se on elokuva nyt imuroitu taulu. Että näin. Näin yksinkertainen toimenpide se on. Vittuje vi. Perkele. Tämä on vittu perkele. Eilen mietin tuossa nimittäin kolme yleisintä kysymystä, mitä minulta kysyttiin. Mitä kuuluu, vastaus on tässä. Ja sitten toinen kysymys. Tiedätkö sinä, mitä sinusta puhuttaa? Ja vastaus on tässä. Minua ei kiinnosta vittuakka, mitä minusta puhuttaa. Ja kolmas kysymys. Paljonko sinä tiennyt YouTubella rahaa? Ja vastaus on tässä. Vittuakka se sulle kuuluu. Ciao!